Joo, moi, täällä on Anton. Tein siis taas samoin Lego-sota. Ja näitä siis aseita saa netistä. Brick Arms. Se on se nettinimi. Ja nyt mä alan kertoa, mitä tässä tapahtuu. Täällä on hyvikset. Ja tässä on yksi, ketä on kuollut. No ei ehti tappaa. Siis toi on tällainen suoja. Joku ei ehkä tappaa noista päähän. No, kun se on tämmöisessä pikkusuojassa. Toi yrittää mennä tossa pois granaatin heitillä. Ja toi vaan ampuu Mut täällä sit nää pahikset. Tolla mä laitan Half-Life-ase. Ja sekin ampuu tätä päin. Ja sitten toi heittää knifen, no jonkun päähän, vaikka tän. Niin, ja sit sillä on tämmönen miniutsi. Mut tää tyyppi ampuu mihin vaan, ehkä se osuu tähän, mut ei tietoa. Siis tää on kuin semmonen jännä juttu. Mut mä sanoisin, tää vois tappaa tän heti, kun se heittää knifen turhaa. Ja nää siniset leikot. Legoset. Et jos sä haluat ostaa näitä, niin et koskaan tiedä tuleeko sul tai ei. Niin mä kyllä tykkäisin näistä, mutta en ihan. Noin, moro.